Ja mulla yksi asiakas kyseli, taikka me tehtiin yhtä tehtävää ja mä huomasin, että on joskus hankalaa, joskus vähän vaikea erottaa, hoitaa, välittää eri verbejä, jotka kuuluu siihen vähän samaan kategoriaan, niin harjoitellaan niitä. Ja tämä on ainakin Remi ja sulle tuttu verbi, koska sä olet hoitaja. Ketä tai mitä sä hoidat? Tee muutama esimerkki. Mitä kaikkea sä hoidat päivän aikana? Mä hoidan potilasta Okei. ja mun Joo. lapset. Joo. Sitten minun lemmikkiä. Kyllä, joo. Ja mitä siihen hoitamiseen kuuluu? Kun mä hoidan, mitä sä teet konkreettisesti? Esimerkiksi jos on potilas, niin mitä sä teet potilaalle? Aukko. Mä autan heitä suikussa ja autan heitä syömään ruokaa Joo. ja antan lääkkeitä. Sitten mä mitataan verenpaine Joo. ja verin sukkeri. Sitten minä keskustelen lääkärin kanssa, jos potilaita on ongelmia. Ongelmia. Ja. Sitten, joo. Sitten mä keskustelen potilaan kanssa. Se Joo. on tosi hyvä osa heidän Joo. terveiselle. Kyllä. Joo, heidän terveyttä ja heidän hoitoa. Joo, okei. Hyvä. Joo. Tervetuloa myös Tao ja Nori mukaan. Kiitos. Me Kiitos, kun otettiin, olet täällä. joo, me otettiin pieni varas lähtö Remian kanssa. Me aloitettiin jo vähän aikaisemmin, mutta tervetuloa mukaan. Onko sulla kanssa äänet? Joo, No niin, joo, näin. loistavaa, hyvä. Joo, eli me aloitettiin vähän vertailu. Tässä on muutama semmoinen verbi, jotka joskus voi mennä vähän sekaisin, koska esimerkiksi jos me käännetään englanniksi, niin käännös voi olla vähän samannäköinen, mutta ei sitten kuitenkaan käytetä ihan samalla tavalla. Mutta toi hoitaa, Remia kertoo, että hän hoitaa potilasta, lapsia ja lemmikkiä. Ja konkreettisesti mitä esimerkiksi hoitaja tekee työssä. Mitä sä Tao hoidat? Olenko minä niin vapaa, mitä minä hoitan nyt? Hoita tarkoittaa sitä, että minun pitää oikeasti tehdä jotakin, eikä niin Joo, konkreettista. mutta se voi olla myös jotain muuta, että se ei tarvi olla lapsi, se ei tarvi olla lemmikki, se ei tarvi olla potilas. Se voi olla esimerkiksi sun kauppa-asiat tai joku muu. Mitä sä hoidat? Niin, tuntuu siltä, että minä hoitan itseäni. Okei, Voisiko minä? sekin käy, joo. Joo. Mä hoidan itseäni. Joo. Joo, mitä sä teet konkreettisesti, kun sä hoidat itseäsi? Lääk pitää syöttää terveellisesti, pitää liikkua ja sitten pitää tehdä tämmöinen liikettä. Pitää nukua hyvin ja pitää välillä myös rauhoittua ja Joo. miettiä, miten Joo. voi elää paremmin. Joo. Mietin. No joo, miten voin elää
paremmin. Joo, sä voit hoitaa hyvin myös itseäsi. Ja sit sä tosiaan voit, jos sä menet kauppaan, niin sä hoidat kauppa-asioita. Joo, tai otetaan myös kauppa-asioita. Joo, mitäs muuta sä, mä luulen, että joka kuukausi sun täytyy hoitaa erilaisia asioita. Aivan, joo, mutta en muista, koska tyttöön ovat jo aikuisia, jo isoja. En minä tarvitse huolehtia heistä. Joo, joo, mutta sulla on laskuja. Joo, laskuja. Yleensä se automaattisesti Niin. menee. Joo, pitää, joo, kyllä, okei, laskuja pitää hoitaa. Mitä muuta? Varmaan ostat ruokaa. Joo, käy Joo. kaupassa. Pitää mennä töihin, eikö niin? Pitää tehdä työtä. Onko se myös Kyllä, joo, joo, mä hoidan työt. Joo. Hoidan työt, kyllä. Monenlaisia asioita voi hoitaa. Sen ei tarvitse olla aina ihan sellaista konkreettista hoitamista, vaan myös tällaisia asioita. Joo, tosi hyvä. Kiitos. Entäs Nori, mitä asioita sä hoidat? Me hoidamme yrityksemme. Joo. Joo. Joo, me hoidamme meidän yritystä tai sitten voi sanoa myös yrityksen asioita. Konkreettisesti mitä te teette? Hoidan esimerkiksi asiakkaita ja mainosta. Joo. Ja Kyllä. myös hoidan somessa. Joo. Ja. Onko se somemarkkinointia vai? Joo, mainonta. Joo, kyllä. Mitä vielä sä teet? Laskuja. Mä hoidan laskuja. Kyllä. Joo. Ja mikä se on, jos, kun missä voi ostaa tukutuoteita. Joo, ostoja. Joo, kyllä. Joo. Joo, kyllä. Siinä on paljon hoitamista. Joo. Joo. Hyvä. Tuleeko vielä jotain mieleen? Ja sen riittää. Joo, siinä on hyvät esimerkit. Joo, eli sä hoidat yrityksen asioita. Joo, ja Polina, tervetuloa mukaan. Ei kaikille. Joo. Mitä sä hoidat? Minä opiskelen nyt hoiva-avustajaksi ammattikoulussa. Ja opetelen hoitamaan vanhuksia. Vanhuksen hoito on erikoista apua. Esimerkiksi apua somisessa, kävelyssä ja pesyytymisessä. Pukeutumisessa. Joo. Joo, joo. Siinä on jo tosi paljon, eli sä hoidat myös työssä paljon, joo. Joo, kyllä. Joo, onko jotain muuta vielä, mitä sä hoidat joka viikko? Tuleeko vielä jotakin esimerkkejä, mitä hoidatte? Onko sulla, Polina, pieniä lapsia tai lemmikkejä? Pieniä. Mulla on poikani. Joo. Lemmikki. Poikaa ja lemmikkiä myös. Joo. Eli tällaisia asioita esimerkiksi voi hoitaa. Ja itseni. Itseäni myös, kyllä. Joo. Se on tärkeä osa hoitamista. Tässä on tämä hoitaa ja sitten oikeastaan me voitaisiin lisätä tänne vielä. Mä en laittanut tähän sitä meidän listaan, mutta kirjoitetaanpa se, koska se on tärkeä myös. Eli hoitaa itseään tai sitten
Pitää huolta. Joo, pitää huolta itsestään. Mulla on tuolla sama, se on huolehtia, mutta toi on oikeastaan, toi pitää huolta, minkä Pauliina sanoi, niin se on oikeastaan vielä parempi, koska se on se, mitä me tavallisesti käytetään. Pitää huolta itsestään, huolehtia itsestään. Ihmissuhteita pitääkö hoitaa? Joo, pitää hoitaa ihmissuhteita. Miten sä hoidat ihmissuhteita? Niillä parisuhteita tai ihmiset kanssa ylempäätä sitä sosiaalista käyttiä. Kyllä, se on tärkeää. Pitää olla yhteydessä, tavata normaalisti. No. Ei aina riitä, että vain chattaa tai kirjoittaa, mutta totta kai kun ystävät on usein tuhansien kilometrien päässä, niin silloin tavalla löytyy aina keinoja, miten hoitaa ihmissuhteita. Ne eivät kasva itsekseen. Ne tarvitsevat vähän vettä ja ravintoa. Ystävyyttä. No, toinen sana, juuri tämä huolehtia tai sitten pitää huolta, se on variantti. Niin kertokaas, mistä sä huolehdit? Mistä Remia sä huolehdit hyvin? Huolehdin mun työkaverista. Okei, joo. Ja tarkoittaako tämä sitä, että sä autat häntä? Auttaat. Joo. Joo. Ja mun vanhemmisista. Joo. Kyllä, joo. Autan häntä ja sä voit sanoa, että mä huolehdin mun vanhemmista. Joo. Ja tämä on nyt, jos sä käytät tätä pitää huolta tai huolehtia, niin tämä on mistä. Eli sinne tulee toi sta tai sitä loppu. Eli huolehdin vanhemmista, työkaverista. Joo. Kun sä huolehdit sun vanhemmista, mitä konkreettisesti sä teet? Mä lähetin riippuen rahaa heittää kuukaudessa, koska he asuvat tosi kaukana. Joo. He haluavat rahaa. Mä lähdin rahaa hänelle, jos heitä on terveisiin ongelmia, sitten mä menen mun kylään ja autan heitä. Joo. Sitten mä joo, tosi hyvä. Eli joka kuukausi lähetät rahaa, koska he asuu tosi kaukana ja he haluavat tai he tarvitsevat rahaa elämiseen ja sä autat myös terveysongelmissa. Joo. Hyvä, kiitos. Entäs Tao, mitä kenestä sä huolehdit tai pidät huolta muusta kuin itsestäsi? Huolehtia, onko siellä on huolta tai ilma? Se vain pitää hoitaa toisia. Joo, se on niin kuin, mikä ero näissä kahdessa sanassa on, että niin kuin hoitaa on hyvin konkreettinen. Niin. Mä esimerkiksi juuri annan ruokaa tai jotakin, mutta
Jos mä huolehdin jostakin, niin tämä on vähän ehkä isompi asia. Eli mä en ehkä konkreettisesti, niin kuin Remia teki, niin hän huolehtii siitä, että vanhemmilla on tarpeeksi rahaa. Mutta se ei ole ehkä niin kuin joka päivä sellainen, että sä kosket ihmisen. Okay. Tai jotenkin se on vähän ehkä laajempi. Siellä ei ole huolta. Ei ole murheita. Niin, no, huoli, joo. Tää, ehkä tämä on enemmän, että ottaa huoli pois. Tai okay. Kantaa toisen ihmisen huolta. Eli todellakin tämä tulee sanasta huoli. Huoli, niin. Eli worry. Mutta ei ole huolta. Mutta okay. Ei, joo, tämä ei ole negatiivinen, vaan tämä on ehkä juuri niin, että you share other person's worry. Sinä autat häntä tavalla tai toisella, huolehdit. Mutta se ei, jossakin kontekstissa voi olla, että sä varmaan ajattelet sitä, miten sä sanot, että olen, jos sulla itsellä on sisällä huoli, niin miten sä sanot, I'm worried? Olen huolestunut. Huolehti, okay. Ei huolinnut. Joo, okei, voi sanoa, mä olen huolestunut, mutta mä sanoisin ehkä, että olen huolissani. Olen okay, huolissani, joo. Ja tää on niin kuin worried. Ja sä ajattelet varmaan tätä. Joo. Sit mä voin sanoa, että no älä, don't worry, älä huolehdi. Älä huolehdi. Niin ehkä tällainen niin kuin negatiivisessa lauseessa se on enemmän se niin kuin worry. Mutta kun on positiivinen lause, niin mä ehkä enemmän käyttäisin tätä niin, että no mä huolehdin mun kodista, mä siivoan joka viikko, okay. tai mä huolehdin siitä, että isällä ja äidillä on kaikki hyvin, tai mä huolehdin, että striimit ovat ajoissa, tai sellaisia ihan, mun mielestä tämä on niin kuin, itsessään tämä on ihan positiivinen sana. Okei, okay. Niin sitten minä huolehdin mun henkisestä ja fyysisestä hyvinvointista. Joo. Ja myös ihmissuhteista. Joo. Ja sosiaalisesta käynnistä. Ja sotteesta. Sosiaalisesta mistä? Käynnistä. Mitä sä tarkoitat sillä? Sosiaalinen käynti. Onko? Käynti missä? Eikö se sosiaalinen käynti, se communication? Ahaa, sosiaalisesta niin kun keskustelusta. Sosiaalista yhteiskunnasta. Yhteiskunnallisesta toiminnasta. Minä huolehdin. Joo, menee vaikeaksi, mutta joo. Sosiaalisista suhteista, niin kuin relationships, tai sitten sosiaalisesta, no sä voit sanoa niin kuin kommunikoinnista tai ehkä networks, verkostosta, sosiaalisesta. Tai verkostosta. Mutta se käynti kuulosti vähän erikoiselta, että mä en ymmärtänyt, okay. Mitä se tarkoittaa. Että niinku sosiaalisesta käynti, sosiaalista vuorovaikutuksista. No se sopii. Joo. Sosiaalisista suhteista tai sosiaalisesta vuoro, tai niinku interaction, vuorovaikutuksesta. Joo. Aika pitkiä ja vaikeita sanoja. Joo. Kommunikoinnista tai verkostosta, networks. Joo. Kaikki kyllä käy näistä asioista, mä huolehdin. Joo, okei, hyvä, kiitos. Entäs Nori, mistä sä huolehdit? Mä huolehdin lapsistani tehtävästä koulussa. Joo, huolehditko sä siitä, että lapsi tekee ne? Joo. Ehkä siinä on parempi vähän vielä tarkemmin sanoa, että mä huolehdin lapsieni tehtävien tekemisestä, koska
muuten mä ymmärsin vähän, että sä teet ne tehtävät, mutta sä huolehdit siitä, että lapsi tekee. Joo, mitä vielä? Mä tarkoitan joka päivä Wilmassa, mitä hänen pitää tehdä. Joo. Joo. Ja myös minä autan heille, jos he saavat esimerkiksi koe. Joo, joo. Okay, joo. Osallistuin myös vanhemmat, mikä se on? Se ilta, vanhempien iltoihin. Joo, ja meetings. Joo, se on niin kuin tapaamisiin. Tapaamisiin, yes. Tavallisesti ne on vanhempien ilta nimellä. Se on niin kuin, en tiedä miksi sen nimi on ilta, evening. Se on vanhempien iltoihin, vanhempien tapaamisiin. Joo, tämä on tosi tärkeä rooli. Huolehdin siitä, että lapsi tekee tehtävät ja hoitaa kouluasiat hyvin. Ja sä voi sanoa, että sä huolehdit suhteista kouluun, kommunikoinnista myös koulun kanssa ja myös toisten vanhempien kanssa. Semmonen pitää yhteyttä. Tämä on niin kuin kommunikoit opettajien kanssa, vanhempien kanssa, pidän yhteyttä. Ja tässäkin voi sanoa, että hoidan suhteita. Take care of relationships. Hoidan suhteita. Voi olla huolehdin suhteista tai hoidan suhteista, pidän yhteyttä. Monta tapaa sanoa sama. Hyvä, tosi hyvä. Onko suhteita suhde? Joo, relationship. Okay. Joo. Suhteita. Mä hoidan suhteita, mä hoidan tai huolehdin suhteista opettajan kanssa tai sitten toisten vanhempien kanssa. Ihan joo, superhyviä joo. Esimerkkejä. Toinen vanhempi. Joo, joo, joo. Opettajien ja toisten vanhempien kanssa. Joo, hyvä. Joo, entäs Polina, mistä sä huolehdit? Minä huolehdin vanhasta Anubistani. Joka sunnuntaina me käymme hänen luona ja me tuomme ruokaa hänelle ja että auttamme sivuja hänelle. Joo. Ehkä mä huolehdin myös kissan roosta. Joo, kyllä. Joo. Joo, ja tämä on ehkä nyt kun itsekin mietin sitä, että mikä ero tuossa hoitaja ja huolehtija, niin tämä huolehtija on ehkä semmoinen niin kuin pitkä aika. Eli tämä on semmoinen, että sä teet sitä, huolehdit Anopin asioista niin kuin jatkuvasti, ei vain yksi kerta tai ei vain tänään. Joo, se on sellainen prosessi. Joo. Myös kissa tarvii ruokaa jatkuvasti, ei vain tänään. Hyvä. No, sitten yksi verbi. Onko tämä tuttu teille? Välittää. Välittää. Mistä sä välität? Remi, ja sä voit aloittaa.
Ootko kuullut, onko tämä tuttu sana sinulle? Ei. Joo, tämä on ehkä semmoinen, me käytetään tätä tosi paljon ja tämä on just se niin kuin, I care about you, minä välitän sinusta. Ja aika harvoin mä itsekin huomasin tämän, kun yhden opiskelijan kanssa treenattiin, niin hoitaa ja välittää meni sekaisin ja huomasin, että tämä voi olla ihan tärkeä verbi harjoitella. Haluatko kokeilla, miten käyttäisit tätä? Minä valitan. Joo, toi olisi niin kuin... Minä valitan rakasta. Rakkaasta. Ja nyt täytyy olla joku persona. Kuka on sulle rakas? Miehestäni. Joo, mä välitän rakkaasta miehestäni. Joo. Ja itse asiassa sä voit jättää tämän pois, koska jos sä sanot, että välitän miehestäni, niin se tarkoittaa jo, että se on rakas. Eli välitän miehestäni. I care about my husband. Mä välitän hänestä. Joo. Hyvä. Joo, lapset. Ja valitan lapset. Joo, hyvä. Ja mä en valita kaunista. Beauty. Mistä? Kaunis. Kauneudesta. Joo. Tarkoitatko sitä, että minkä näköinen olet? Joo. Kauneudesta, tai sitten voi sanoa, että ulkonäöstä, se appearance. Se on niin kuin en välitä kauneudesta tai ulkonäöstä. Joo, en välitä. I don't use time for it so much. En välitä kauneudesta tai ulkonäöstä. Hyvä. Tosi hyvä. Kiitos. Entäs Tao? Mistä sä välität? Minä välitän tulevaisuudesta. Voinko minä sanoa? Voi. En välitä menneisyydestä. Yritä olla välitämättä menneisyydestä. Ja nykyisyydestä ja läsnäolosta. Joo. Eli välitän tulevaisuudesta ja sä vois sanoa läsnäolosta tällä hetkellä. Ja työtehokkuudesta. Välitätkö? Joo, työtehokkuus. Sanoko oikein? Onko se oikein sanottu? Pikkusen muutetaan tehokkuudesta. Joo, tehokkuudesta. Joo. Eli välitän läsnäolosta. Meni kirjaimet väärinpäin. Ja työn tehokkuudesta, mutta menneisyydestä en välitä, tai sitten mä kirjoitan, mitä sä sanoit, yritän olla välittämättä. Joo. Ei vaikuta mitään enää. Mm. Voinko minä sanoa myös, minä välitä siitä, se yleensä sanotaan. Joo. Minä välitä siitä, mitä hän kohtelee minua. Joo. En välitä siitä, miten hän kohtelee minua. Tai sitten en välitä huonosta kohtelusta. Joo, I don't care how he treats me or she treats me. Joo, en välitä siitä, miten hän kohtelee minua. Tai en välitä siitä, että mitä muut ajattelevat minusta. Joo. En välitä, mitä muut ajattelee. Joo. Onko tässä ei tarvitsisi siitä? En välitä, mitä muut ajattelee minusta. Tai voi siinä olla se siitä. En välitä siitä,
Ei välttämättä tarvita. Ei välttämättä tarvi, mutta kyllä se voi olla. En välitä siitä, mitä muut ajattelee minusta. Joo, joo, tosi hyvä. Ja ihan minusta hyvä elämänohje myös. Ei tarvi liian paljon ajatella, mitä muut ajattelee. Joo. Yritän olla välittämättä menneisyydestä. Yritän elää niin, että en ajattele liian paljon historiaa. Yritän elää niin, että se ei vaikuta. En välitä liian paljon historiasta. Joo. Joo, huippuhyviä esimerkkejä. Pauliinalle vielä. Ei kun hetkinen, Nori ensin. Mistä sä välität? Mä välitän rahasta ja sastolitilistä. Joo. Oletko sä pihi? Joo, joo. Se on tärkeä tulevaisuus. Ja välitän elekiläisestä, voitko sanoa? Joo, voi sanoa. Kyllä, välitän eläkeläisistä, vanhoista ihmisistä. Joo. Välitsen huolisesti, mitä pitää ostaa perheelle ja lapselle. Joo, eli sä olet sä teet tietoisesti, sä teet valintoja tietoisesti, sä ajattelet niitä paljon, eli mä välitän siitä, miten mä kulutan. Tää on niinku se consuming habits. Välitän. Joo, onks vielä? Mä tarkistan myös, mitä pitää ostaa esimerkiksi esimerkiksi Netflix ja klubi tai jäsen YouTubessa, Joo. jos se on tärkeää, voimme ostaa, mutta ei tärkeää jos. Ostan vain tärkeitä. Tärkeitä. Kyllä, joo, tosi hyvä. Ja. Joo, eli sä välität rahasta, säästötilistä tai sitten yleisesti sä välität kulutuksesta. Sä välität kulutuksesta, consuming, miten sä käytät rahaa. Joo, hyvä, hieno, kiitos. Entäs Polina? Välitän laskuista ja kaasun hinoista. Ja joo. En valita muiden mielipiteistä. Okei. Onnistuuko aina? Se on joskus vaikeaa, mutta se on hyvä juttu, jos se onnistuu. En välitä muiden mielipiteistä. Joo, hyvä. Hienot esimerkit, kiitos. Mennään vielä eteenpäin ja sitten meillä on nämä kaksi verbiä, tykätä ja pitää. Otetaan niistä pari esimerkkiä, kun ne on, mä luulen, että ne on teille ihan tuttuja, mutta aina usein kysytään, että mikä ero niissä on tai onko niissä eroa, niin kertokaa mulle, mistä tykkäät. Mä tykkään launasta. Launasta, sorry. Ihmisestä. Joo. Ja kirjoittamista. Laulasta. Mm-hmm.
tanssista. Joo. Hyvä, kiitos. Ja tässä kun sä sanot, että mä tykkään luonnosta, ihmisistä, kirjoittamisesta, laulusta ja tanssista, niin loogisesti on hyvä käyttää tätä samaa formia, mutta toi tykätä-verbi on siitä helppo ja hyvä, että jos siinä on joku tekeminen, niin on tosi helppo sanoa, että mä tykkään kirjoittaa, mä tykkään laulaa, mä tykkään tanssia. Tämä on ihan oikea, mutta tämä on vähän vaikea, koska siinä täytyy muistaa toi sta. Mut onko se tärkeä estie elopu? Joo, jos siinä mä tykkään tanssia, kirjoittaa ja laulaa. Eli tämä on se just, miksi mä aina suosittelen tätä verbiä, koska jos siellä on mä tykkään ja sit siellä on, tiedätkö mikä on substantiivi? Se on sellainen sana, joka on konkreettinen tai sellainen niin kuin, ei tekeminen, ei verbi, ei tekeminen, niin silloin sun täytyy laittaa toi suffiksi sinne. Sä tarvitset tämän sta. Luonto, se on mikä ihminen. Esimerkiksi, joo. Sinusta, minusta. Joo, kyllä, joo. Mutta tässä nämä kirjoittaminen, tämä on writing, tämä on singing, tämä on dancing. Eli tämä on kategoria on se tekemisen nimi, name of doing. Mutta täällä mä tykkään tanssia, I like to dance. Mä tykkään kirjoittaa, mä tykkään laulaa. Eli jos täällä on verbi, niin sitten voi olla perusmuoto ja ei tule sitä. Eli tämä on helpompi käyttää. Jos on joku tekeminen. Mä tykkään katsoa televisiota. Mä tykkään pelata jalkapalloa. Se on, suosittelen käyttämään, jos on joku tekeminen. Niin tää on helppo verbi. Onko selvä? Joo, kiitos. Entäs tao? Mistä sä tykkäät? Minä pitää teestään. Minä ei tykkää teestään. Minä tykkää juota teetä. Mitä tämä, onko se ihan sama vai mikä on parempi tai jotakin? Molemmat on ihan hyviä. Tuossa on vaan, fokus on siinä, että sä tykkäät siitä drinking, sä tykkäät siitä juomisesta, tykkäät juoda teetä. Ja tässä voi olla, että sä et juo sitä teetä, vaan sä vaan ehkä haistat tai sä tykkäät yleisesti teestä. Joo. Mutta tässä on tärkeää se tekeminen. Molemmat on hyvä. Vähän eri fokus. Minä en tykkää pelata peliä. Joo. Pelata pelejä. Mä en tykkää pelata. Joo. Onko tämä psykologisia pelejä vai lautapelejä tai jalkapallosakki? Kaikki pelit. mitä pelejä? Joo, mä olen niin huono siinä. Joo, okei. Mä en myös tykkää pelata pelejä. Siksi kysyin. Hyvä, joo. Entäs Nori, mistä sä tykkäät? Me tykkäämme katsoa K-drama-sarja. Draama-sarjaa vai sarjoja paljon? Joo, kyllä. Ja poika tykkää pyöräillä. Joo. Tyttäreni tykkää soittaa
Kitara. Joo. Ja hän myös tykkää vesi urheilumisesta. Okei, joo. Hän tykkää urheilla. Mä laitan tähän nyt näin päin vedessä. Hän tykkää urheilla vedessä, mutta sitten kirjoitetaan se toisella tavalla. Eli hän tykkää, koska tämä on nyt se tekemisen nimi, niin vesi urheilumisesta. Joo. Voi sanoa myös vesiurheilemisesta, mutta ihan hirveän vaikea. Mä en itse sanoisi sitä pitkää muotoa. Vesiurheilusta. Hän tykkää vesiurheilusta. Kumpi on helpompi, Nori? Hän tykkää urheilla vedessä tai hän tykkää vesiurheilusta? Urheilla vedessä. Joo, mun mielestä. Niin, mun mielestä myös on helpompi. Joo. Entäs Pauliina, mistä sä tykkäät? Mä tykkään suomalaisesta ruoasta. Minä tykkään syödä suomalaista ruokaa. Ja minä en minä en tykkää salmiakista. Miksi? Vaikea. Joo, se on niin hyvä. Joo, mutta onneksi se ei ole terveellistä, niin ei ole pakko syödä. Joo, oletko hyvä kokki? Kyllä, minä Joo. Olen. Joo, eli sä tykkäät myös tehdä. No. Hyvä, okei. No sitten katsotaan se toinen verbi, joka... tykätä on ehkä semmoinen arkiverbi. Mä käytän tätä verbiä paljon enemmän. Ensinnäkin tämä on helpompi käyttää ja sitten toisekseen tämä on vaan semmoinen. Se varmaan riippuu vähän persoonasta, kumpaa käyttää. Se idea on melkein sama, mutta struktuuri on vähän erilainen ja on vähän ehkä, täytyy ajatella, että missä kontekstissa sopii kumpi verbi. No, tässä on nyt tämä pitää, ja tämä on nyt se, mistä täytyy tehdä sitten, että jos siinä on joku verbi, niin sun täytyy vaihtaa se esimerkiksi, jos mulla on vaikka, nyt tuossa oli uida, laitetaan vielä vähän väriä, uida, sun täytyy ottaa toi da pois, he uivat, he muodosta normaalisti saa sen hyvin, ja toi ui sit tarvitsee sen minen muodon, ja sieltäkin otetaan toi nen pois, ui, mi, se, ja sitten tulee se suffiksi sta. Eli sun täytyy aika pitkä prosessi tehdä, että sä saat sen saman. Se on helppo sanoa, että mä tykkään uida. That's it. Mutta mä pidän uimisesta. Sun täytyy ajatella vähän enemmän. Niin idea on ihan sama. Ja saat totta kai käyttää. Ihan kumpikin verbi on ihan ok. Mutta tämä vaatii vähän ajattelua enemmän, struktuuri. No, Remia, mistä sä pidät? Mä pidän liikkeisestä. Mistä? En pidä liikkeisestä. Sorry. Anteeksi. Mä pidän onko lukea? Herkulaisesta ruokasta. Joo. Joo, herkullisesta ruoasta, joo. Kyllä. Sä pidät en pidä liikkeisestä ketjussa. Okei, okay, joo.
Joo. Eli ehkä et tykkää, että joku toinen sotkee keittiön. Joo. En pidä likaisesta keittiöstä. Hyvä. Joo. Haluatko lisätä vielä jonkun? Mä pidän lukemisesta. Onko se oikein? Se on ihan oikein. Mä pidän lukemisesta. Kirjoittamisesta. Onko? Joo. Joo, molemmat on ihan oikein. Pidän lukemisesta ja kirjoittamisesta. Hyvä, kiitos. No, Tao, mistä sä pidät? Minä pitän hyvin kaverini tai ystävieni kanssa keskustelemisesta. Tän voi sanoa vähän lyhyemmin myös. Pidän keskustelemisesta tai keskustelusta hyvien kaverien kanssa. Joo, kyllä sä voit sanoa niinkin päin, niin kuin sä sanoit, että mä pidän hyvien kaverien kanssa keskustelemisesta. Sä voit sanoa niinkin päin, mutta Ei ehkä luono, sujuvaa. niin Joo. ehkä se on sujuvampi näin, että mä pidän keskustelusta hyvien kaverien kanssa. Joo. Joo. Metsässä kävelystä, luonnossa Joo. olemisesta. Joo. Metsässä kävelystä ja luonnossa olemisesta. Joo. Ja näissä normaalisti on aina nämä on siis tämä minen on semmoinen kuin verbaalisubstantiivi, jos googlaat ja katsot, joku teistä tietää sen hyvin, niin niillä on aina normaalisti kaksi muotoa. Esimerkiksi toi keskustelu on lyhyt versio ja Eleminen. keskusteleminen Mistä? on pitkä muoto. Ja tossa oli toi kävely. Kävelyminen. Onko ihan sama tai onko se se on ihan sama. Kävely? Ihan Joo. sama. Kävely ja kävelemistä. Joo, käveleminen. Niin. Ja mistä kävelemisestä? Se on vaan, tämä on tosi paljon helpompi käyttää tämä lyhyt muoto. Mutta niillä on aina kaksi. Hyvä. No, Nori, mistä sä pidät? Mä pidän idosta talvella. Joo. Ja minä pidän myös kirjonnasta. Ahaa. Kirjonnasta, okei. Okay. Kirjonnasta. Joo. Hiihdätkö usein talvella? Ei usein, noin yksi kerran viikossa. Joo, no se on minusta ihan usein kerran viikossa. Joo. Ja kirjonta, teetkö sä sellaisia tauluja? Vai? Ei, vain vaatteita. Vaatteita. Vaatteita, joo, okei. Okay. Joo. Hyvä, sä olet käsityö ihminen. Hyvä, kiitos. Entäs Polina, mistä sä pidät? Mä pidän mielenkiintoinen toisista kirjoista. Pidän kirjojen lukemisesta, mutta en pidä sanomalehtien lukemisesta, okay. koska minusta tosi tylsä. Niin, aina huonoja uutisia. Joo, ja vaikea ymmärtäminen, joo. Joo. Mutta ehkä just katot sä joskus selkouutisia tai sitten. Joo, selkouutisia on parempi minusta. Joo, joo. Ne on, mä itse tykkään lukea niitä, koska niistä saan tosi nopeasti. Kun minä luin suomeksi, tosi vaikeaa sanomalehtiä. Joo, joo. Mutta kannattaa ainakin ennen kielitestiä lukea niitä selkouutisia, selkosanomia, koska aika usein siellä on teemoja
Sieltä. Okei, no me ollaan nyt katsottu hoitaa, välittää ja sitten täällä on vielä yksi pieni mielipide. Ihan kertauksen vuoksi vielä, nyt ihan kuka vaan teistä voi sanoa, että no tuleeko mieleen vielä jotakin, mitä tai ketä sä hoidat? Saa lisätä. Tästä aloitettiin tänään. Muu tuli mieleen, että voisitko hoitaa asiaa kuntoon? Onko se yleinen kuitenkin? On joo. Paljon. Joo. Olisiko mahdollista, että sä hoitaisit nyt nämä asiat kuntoon? Voisitko hoitaa asiat kuntoon? Nämä asiat ovat ihan retuperällä, eli tosi huonosti. Nyt on kaikki työt ihan kesken. Ei ole valmiina tai keittiö ei ole siisti. Voisitko hoitaa sun hommat valmiiksi? Voisitko hoitaa asiat kuntoon? Joo. Tuleeko vielä mieleen joku esimerkki? Nyt kun on syksy, niin täytyy hoitaa auton talvirenkaat. Mä hoidan ensi viikolla. Mulla on tiistaina. Tiistaina menen vaihtamaan auton renkaat. Se täytyy hoitaa aina syksyllä. Mitä vielä täytyy hoitaa syksyisin? Meillä täällä on se piha. Pitääkö hoitaa pihaa? Joo. Se tuli paljon lehtiä. Pitääkö siivota? Joo, täytyy hoitaa pihatyöt. Mitä sä konkreettisesti teet pihalla? Se, onko sitten se siivutaan siis lehti pois ja sitten kesäisellä paljon kukkia meillä talossa se liha. Joo, talkotyö, talkotyövoimalla. Joo, joo, talkoot. Täytyy hoitaa kukkia, täytyy haravoida lehdet. Pihatyöt hoidetaan joka syksy normaalisti. Joo. Joo, onko Polinalla? Joo, lääkäri hoitaa potilaiden hampaat. Joo, täytyy muistaa hoitaa hampaat. No. Joo, kyllä. Hoidatko sinä huoneen kasviksia? Joo, mä olen tosi huono hoitamaan huonekasveja. Ne kuolevat aina, koska mä annan niille aina liian paljon vettä. Hoidatko huonekasveja? Kyllä. Joo, eli hoitaa oli se meidän ensimmäinen. Sitten meillä oli toi välittää. Mistä sä välität tosi paljon? Mistä sä välität tänään tosi paljon? Tai vaikka syksyllä tai. Tänään minulla on sauna, jos välitä saunusta. Saunumisesta. Joo, mä välitän saunomisesta. Joo. Se on mulle tärkeää. Kyllä. Entäs muut? Mistä välitätte tänään? Joo, Polina. Minä välitän lumisesta talvista ja siksi ostin ison lapion.
Ja ison lapion. Joo. Joo, eli sä myös teet pihatöitä paljon. Joo. Entäs vielä? Onko Norilla tai Remialla joku esimerkki? Mä välitän mielenterveyttenistä. Hyvä. Mitä sä konkreettisesti teet? En tykkää stressiä. Mä vältän, avoid, mä vältän stressiä. Joo, hyvä. Mielenterveystä, se on hyvä. Joo. Onko Remialla vielä esimerkki tähän? Mä valitin, tänään mä valitin mun hengen terveellistä, koska Dillistä on paljon ilman saste. Mä puen maski. Joo, joo, on paljon ilman saasteita. Joo, mikä se yksi sana oli? Eli mä välitän, onko mun terveydestä vai hengityksestä? Joo. Joo, hengityksestä ja käytän maskia, koska Delhissä on paljon ilmansaasteita. Joo, hyvä esimerkki myös. Mä välitän hengityksestä ja sä hoidat sun hengityksen tai niinku keuhkojen terveyttä. Joo, hyvä. Okei, hei kiitos. Kiitos kun ootte auttaneet ja antaneet tosi hyviä esimerkkejä näistä sanoista. Eli nyt tänään välittää, hoitaa ja täällä tuli vähän muitakin sanoja, pitää ja tykätä ja sitten meillä oli toi huolehtia, pitää huolta. Tuliko uusia ideoita näistä? Joo, on monta. Joo. Joo, myös minulle tuli monta sellaista asiaa, mitä en normaalisti ajattele arkipäivänä, että näitä tosiaan voi käyttää hyvin eri tavalla. Tosi paljon kiitoksia teille, kun olitte mukana ja oikein, oikein hyvää sunnuntai-iltaa kaikille. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Nähdään. Moi moi. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.